Meillä voi olla monenlaista häpeän tunnetta elämässä, psyykkistä häpeitä tai häpeitä liittyen meidän ihmissuhteisiin, mutta ihan lyhyesti ajatuksia hengellisestä häpeästä. Jeesus sanoo Markuksen evankeliumin 8. luvussa seuraavasti. Joka tämän uskottoman ja syntisen sukupolven keskellä häpeää minua ja minun sanojani, sitä on ihmisen poika häpeävä, kun hän tulee isänsä kirkkaudesta pyhien enkelien kanssa. Toisin sanoen, jos me hävetään uskoa Jeesukseen, me voidaan olla varmoja siitä, että se on vihollisen työtä meidän elämässä. Jeesus kutsuu meitä rohkeuteen, siihen, että me ei hävettäisi häntä, vaan rohkeasti tunnustettaisiin hänen nimeensä. Silloin hänkin tunnustaa meidät isänsä edestä. Jos me hävetään häntä, hänkin tulee kerran isän edessä häpeämään meitä. Uskonsa tunnustaminen ja uskovaksi tunnustautuminen maailman ihmisten edestä, värinsä näyttäminen, ei ole kuitenkaan helppoa. Itse asiassa se on omasta voimasta täysin mahdotonta. Mutta Jumala haluaa pyhästä hengestä antaa meille voiman siihen, että me voitaisiin olla Jeesuksen todistajia. Jeesus apostolien tekojen 1. luvussa 8. jakeessa sanoo opetuslapsilleen seuraavasti. Mutta te saatte voiman, kun pyhä henki tulee teihin, että tulette olemaan minun todistajani Jerusalemissa, koko Juudeassa ja Samariassa, aina maan ääriin saakka. Järjestys on siis se, että pyhä henki tulee meihin ensin. Pyhä henki vaikuttaa meistä voiman, ja kun meillä on voima, me voidaan olla Jeesuksen todistajia. Vain Jumalan antaman voiman kautta meillä on rohkeus tunnustautua uskoviksi. Ja kun me tunnustaudutaan uskoviksi, uskosta osoittamien ihmisten edessä, me voidaan olla heille todistuksena Jeesuksesta. Ja tämän vaikuttaa pyhä henki meistä. Pyhä henki antaa sen voiman, mutta meidän on annettava lupa pyhälle hengelle toimia meidän elämässä. Meidän on otettava ensimmäinen askel ja astuttava ulos meidän mukavuusvyöhykkeeltä. Sitten pyhä henki liittyy siihen, mitä me tehdään ja johtaa meitä oikeaan identiteettiin Jeesuksessa. Uskon tunnustaminen vapauttaa meidät siihen identiteettiin, mikä Jeesuksessa meillä on tarkoitettu. Ja sen kautta me voidaan vapaana elää uskossa sitä elämää, jonka Jumala on meihin istuttanut.